olen sangen liikuttunut siitä, miten lämpimästi minut on otettu vastaan. Mulle on niin paljon sanottu kauniita sanoja, että minä melkein nyt jo uskon. Että niin kuin Jumalan lasten perheyhteys pelaa, vaikka me tullaan tosiaan tuolta toiselta puolen Suomeen liukkaalla kelillä, monen mielestä se on täys hulluus ja vielä sen tähden, että vaikka nyt Auli ei sanonut, että niin kuin minä olen vanha, mutta minun peili kyllä väittää niin. Mutta se, että niin kuin täällä oli jo, että Jumalalle ei ole este, ikä, ei sukupuoli, ei oppiarvo, ei mikään näistä ole Jumalalle este. Este olet sinä ja sun tahtosi. Ja jos nyt ajattelemme tätä järkevästi, minun omat lapsenikin vähän, varsinkin tyttäreni, on sitä mieltä, että äiti, kyllä sä voisit jo vähän hellittää. Niin minä täytän kohta 87 vuotta. Vähän viimeksi, kun me oltiin täällä, niin me juhlittiin ja me syötiin kakkua niin, että minulla oli koko pää yksi kakku, kun mentiin. Oli hyvää kakkua. Mutta myöskin se, että mä olen Herran seurassa ollut 76 vuotta. Ja ei nämä luvut ole mitään semmoisia, että Jumala aivan siis järkyttyy, että ajatella, onko mä niin kauan sietänyt tuota. Vaan jostakin syystä myös Jumala tarvitsee meitä vanhoja ja minuakin vanhaa. Ja niin kun, siis me ei tarvitse olla hervottoman profeetallisia, kun me nähdään, että me mennään kovaa vauhtia kohti jotakin, eikö niin? Ja Jumala tarvitsee meidätkin harmaa päätä. Hän tarvitsee kaikkia näitä ikäluokkia erilaisiin tehtäviin. Ja omasta elämästänikin, mä oon 10 vanhana aloittanut tämän homman, niin mä oon kerennyt olla lapsesta vanhuuteen kaikennäköisessä mukana. Mutta se, että myöskin kiertänyt, Älviällä oli, muistimme heidän kanssaan, muistelimme Kälviällä käyntiäkin, ihan järjettömän hullua ajaa Turusta Kälviällä. Mutta jostakin syystä Jumala halusi niin. Ja se, mitä mä tänään haluan teille puhua, että mä oon todella ehkä rankan puoleista, mutta Jumala antoi nyt jo varoituksen. Sinun kautta, että ei ole leikistä kysymys, vaan nyt on kysymys elämästä. Ja minun puheeni otsake on paholaisen painajainen. Katoppas vieruskaverias. Onko se uskovainen? Uskovainen. Sinä ja minä. Me olemme paholaisen painajaisia. Me olemme tiellä, esteenä. Me vielä tolkutamme tämmöisenä valkopäisenä, uupuneena. Vielä vaan samaa asiaa tolkutetaan. Mä luen teille Raamatun kohdan, josta menemme eteenpäin. Herra, armahan minua. Minä olen kävellyt eräänkin kerran nyt minun olohuoneessani edestakaisin tämän Raamatun kanssa. Jesaja 21, jakeesta 5 ja 6. Siis Jesaja 21, jae 5 ja 6. Pöytää siellä katetaan, istuintyyny ja asetellaan, syödään ja juodaan. Silloin jalkeille ruhtinaat, öljytkää kilpeenne taistelukuntoon. Näin minua kehotti Herra. Käskes tähystä ja vartioon, hän kertokoon, mitä näkee. Eikö ole aikamoinen paikka? Jalkeille ruhtinaat ja ruhtinattaret. Ylös mukavuudesta, välinpitämättömyydestä, itsesäälistä, masennuksesta, oma vanhurskaudesta. Tämä seurakunta on kyllä hyvin omituinen, koska te olette ihan itse lähteneet tähän tämmöiseen tätä toteuttamaan, mutta mitä vanhempi, no niin, varmaan kantavat tikun nokassa mun kohta ulos, jos mä jatkan tätä. Mitä vanhempi seurakunta on, niin siellä on yhä enemmän niitä, jotka asettelee tyynyjä ja ovat silloin tällöin vähän tämmöisiä
niin kuin Jumalaan päin kallellaan. Siis Jumala haluaa meidät kaikki nyt tähän asiaan mukaan. Ja minun mieliaiheitani on puhua asemastamme Kristuksessa. Ja minusta tuntuu niin kohottavalta tämä, kun tässä taivas sanoo jalkeille ruhtinaat. Mitäs Piru sulle sanoo? Kuule, sä oot vanha, sellainen rääkkävarpunen, sinusta ei ole kuule mihinkään, pysy kotona vaan. Ja jalkeille ruhtinaat, jo heettiläiset aikoinaan sanoivat Abrahamista, sinä Jumalan ruhtinas keskuudessamme. Ja minä odotan tätä, voiko minä odotan, että Suomen kansan keskuudessa meitä on paljon, jotka olemme Jumalan kansaa, eikö niin? Niin, että me uskallamme olla Jumalan kansaa ja uskallamme sanoa, että minä olen Herran oma. Ja kansa sanoo, että sinä Jumalan ruhtinatar kansan keskuudessa, Suomen kansan keskuudessa. Ei niin, että olet joku helluri tai lälläri tai tollari tai mikä tahansa, vaan sinä olet Jumalan ruhtinas ja ruhtinatar. Ja nyt meille kuuluu tämä käsky, ylös! Ja mekin tultiin ylös, ajettiin tänne ylös. Me olemme pyhäheimo, me olemme papisto, me olemme kuninkaallisia taivaan edustajia, jotka jo nyt ovat taivaallisiin asetettuja. Uskallatteko sanoa aamen? Kun olemme Kristuksessa, niin on paholainen jalkojemme alla koko joukkonsa kanssa. Ja paholainen on sumentanut tämän totuuden. Hirveän kauan sitten, niin kuin voitte kuvitella, kun minä olen nuorena ollut jossakin tuolla Ruotsin puolella oltiin, niin eräs rouva rukoili minun puolesta ja kiitti, että kiitos Herra, että paholainen on Mirjan jalkojen alla, niin minä menisin lentämään nurin, kun minä en ikinä ollut ajatellut, että näin on. Me leikimme nyt sitä, että me olemme semmoisia pieniä ja heikkoja. Emme ole! Jos Kristus on meissä, niin me emme ole. Yksi nostaa käden. Amen. Amen. Ja se on ainut mahdollisuutemme ja paholainen vihaa sitä. Se haluaa, että me tunnemme itsemme nynneröporukaksi. Kun mä nyt saan tämän puheen, että se on siivuutolkulla, istukaa mukavasti. Raamattu lupaa meille esimerkiksi, että meidän hervonneet jalkamme ja kätemme vahvistetaan, kun me lähdemme liikkeelle. Pokke sanoi, että et voi ohjata laivaa, joka ei liiku. Se vaan mötköttää siinä rannassa. Niin. Et voi ohjata laivaa, joka ei liiku. Ja Jumala odottaa, että lähdet liikkeelle. Niin kuin täällä nyt profetoitiin, kahden ihmisen voiminta tästä asiasta puhuttiin. Ja Jumala päättää, mihin suuntaan sinun tulee mennä. No, jos ajatellaan, että minä olen 76 vuotta ollut uskossa, niin en mä ole 76 vuotta ravannut täällä ympäri Suomea. Mä olin 10 vanha, mutta mä menin kuoroon ja pyhäkouluun. Ja sitten siitä oli nuorten työtä, oli sitä, oli tätä, mutta koko ajan liikkeellä ja koko ajan Jumala kasvatti niin, että sitten löysin itteni televisiosta, eikö hirveetä? Siis yhtäkkiä olen TV7 ruudussa 10 vuotta siellä. Ja kun mä sanon miehelle, että kato miten vanha, niin hän lohdutti minua, ettei 70-vuotiaasta saa nuorempaa. Että niin kuin hellästi silloin. Ja nyt olemme Aulin kanssa kiertäneet 27 vuotta Suomea, Ruotsia, Eestiä. Just tullessa kuultiin, että oltu kaikissa muissa paitsi adventisteissa ja sitten Jehovia ei vissiin voi laskea siihen hommaan.
Me on oltu siellä, missä on Jumalan porukkaa. Muuten olen helutalainen. Ei niitä. Muuten olen kristuslainen. Olen Jumalan ruhtinatar. Aamen. Hän liikkuu liikkuvien mukana. Jumalan seurakunta ei saisi vain olla istuva seurakunta, vaan toimiva, menevä, lähettävä seurakunta, niin kuin nyt tämä pieni porukka täällä. Uskallanko edes sanoa, että räpeltää vai? Vai onko teillä kova vauhti? Ja se on aivan hullua, että meillä on jotakin näitä rajoja, niin että joku katsoo teitä pitkin nenävartta, kun sitten pitäisi olla se määrätty tässä näin. Niin, olen se tai tämä. Mutta me olemme kuninkaallisia, eikö niin? Aamen. Sinun palava rakkautesi, sinun intosi, sinun sitkeä, rohkea uskosi puhuttelee ihmisiä, sinä suomalaisten keskuudessa oleva Jumalan ruhtinas. Oot Jeesus! Amen. Sinä ruhtinas ja ruhtinatar, suomalaisten keskuudessa, Jumalan silmäteränä kuljet siellä. Ja koko ajan sinussa oleva suurempi valta-alaa. Minä asun talossa, jossa on 8 kerrosta ja vieressä on samanlainen talo. 2 semmoista. Nyt minä olen koko taloyhtiön yhteinen mummo. Vasta kävi muslimityttö tuomassa ystävänpäivälahjan mummolle. Vasta kävi moldovalainen pieni poika soittamassa ovikelloa ja oli omenakourassa ja sanoi, mä rakastan sinua. Meidät on luotu rakastamaan elämään näkyvästi Kristuksen rakkautta. Ei niin, että meillä on suu terävä viima ja nakka vartta pitkin silmät valuu. Kristus. Ja vielä kerran Kristus. Ja nyt meille sanottiin, öljytkää kilpenne. No mikä ihmeen kilpi? Kilpi oli ennen puolustus- ja suojeluvarusteisiin kuuluva tärkeä osa. Se oli puuta tai vaskea tai nahkaa. Ja siellä Efesolaiskirjeen 6. luvussahan on nämä sota-asut. Niin siellä lukee näin, ottakaa kaikessa, huomatkaa, kaikessa suojaksenne uskon kilpi. Kaikessa. Tässä meidän taloyhtiössä ne tietää, että minä olen evankelista, ne tietää, että minä olen helluri, ne tietää, että minä olen uskovainen. Ja sitten minä koen suurta hellyyttä ja kunnioitusta, minua autetaan niitä, minua melkein hävettää. Kerrosta ylempänä on eläkkeellä oleva kokki, mies. Se on jo 4 kertaa lähtenyt minun kanssa kauppaan. Sato vaan, niin minä lähden. Ja taluttaa minua, kun sattuneesta syystä aina välillä, niin jalat ei meinaa olla minun kanssa yhtä mieltä liukkaalla kelillä. Ja pyytää, että tule käymään. Tule käymään. Mitä sinä viet mennessäsi? Kukkapuskan, okei, hieno juttu. Mutta muista, että sinä viet Kristuksen. Muista, että sinä viet jotain, joka kestää iäisyydessä. Muista, että sinussa oleva suurempi valtaa alaa. Vaikka vaan sanot, että päivää, niin kuule pyhä henkilö. Ja siellä ne järjestelee sitten niitä siemeniä, kun pyrkii joku kumma tyyppi. Mitähän se tuo tarkoitti. Muista. Jalkeille ruhtinaat ja ruhtinattaret. Tämä uskon kilpi, niin se saa aikaan tyynen mielen ja rauhallisen hengen. Niin kuin Auli sanoi, että tämä meidän Pekka, joka nyt kulkaa heti vaan lähti tänne ajamaan 1100, tai ainakin melkein 100. Niin hän kertoi minulle, kun hän koki Jumalan kosketuksen, mikä tuli valtava rauha tänne sydämeen.
Jumalan rauha. Ja tämä on meillä mukanamme. Usko irrottaa meitä pelon otteesta. Ja meillä ei ole vaan hyvän päivän uskoa, että joo, Herra on hyvä ja kaikki menee niin kuin tyhjä vaan. Tällä hetkellä varmaan melkein joka ainoalla on vaikeuksia. Onko kellään? Toi yksi, kaksi, on tällainen harvina. Mutta usko on myös sitä, kun ei olekaan hyvä päivä. Sitä, kun et aamulla taho saada millään käsiäsi pelaamaan, kun on niin kipeät nivelet, niin kuin minun pitää tällä kädellä nostaa tämän. Ajatetaan, että minäkin näin suuri saarnaaja, niin minua varrahan ne vähän raadellaan. Joo. Minä saan tosiaankin kokea sitä, mitä on, kun koskee sinne, tänne ja tuonne. Ja onhan teillä silloin tällöin puhuttelussa niin paholaisen kanssa jotain yhteisiä yhteenottoja. Niin minullakin. Usko kytkee virran taivaalliseen sähköverkkoon. Silloinkin, kun on paha päivä. Te varmaan, oliko se muuten viime keväänä, niin olinko mä just selvinnyt siitä kuolemanportista. Joo. Niin. Niin ajatelkaa, että nyt kun mä olin lääkärissä, verisuonikirurgi sanoo, hyvin hellästi kuulutko, kuitelkaa kirurgi, hellästi katsoi mua. Tai sitten minä vaan luulen. Niin hän sanoi, että no nyt voisin melkein sanoa, että ei sulla ole koskaan mitään ollutkaan. Amen. Minä sanoin, että kuule. Tämä menee Jumalan piiriin. Puolestani on rukoiltu niin paljon, että tämä menee Jumalan piikkiin. Ja meidän elämässämme kaikki menee Jumalan piikkiin, jos hän on alku ja loppu ja kaikki siltä väliltä. Myös silloin, kun on paha päivä, kun on niin paljon kipuja, etkä tiedä, mitenkä päin tästä selviää. Niin Raamattu sanoi, että minä olen luvannut olla teidän kanssa joka. Ja silloin ollaan Jumalan kanssa siinä päivässä, kun joka paikkaa pakottaa. Usko on vastaus mahdottomaan tilanteeseen. Ja yksi hyvin tärkeä lause nyt teille kaikille. Usko pelottaa saatanaa. Jos sinä olet uskon henkinen, niin se pelkää sinua. Ja me olemme, uskovat ihmiset, niin me olemme hänelle hirvittävä, ihan hirvittävä haaste. Tämmöinen Ralph Luther eli aikoinaan Tartussa, yliopiston pappina, ja hän kirjoitti näin, minä ajattelin tästä teille kertoa, että minä olen nämä jostain kaivannut, mutta näissä on niin hyvä tämä sisällä oleva viisaus. Tämä usko merkitsee hebrean kielessä varmuutta ja uskollisuutta ja myöntymistä. Ja sitten tärkeä lause. Ihminen pitää kiinni Jumalalle kuulumisesta. Vaikka kaikki vastustaa, niin sinä pidät kiinni. Raamattu kertoo, että jos me riipumme hänessä kiinni, meillä voi olla monella se, että no, olokoon. Ei vaan, tästä en luo. Oletko joskus sanonut saatanalle, että eikö sinä nyt jo tajua, että minä en luovuta? Mutta se käy ylimääräisen kierroksen vielä edes kylkiin. Ja sitten kaikkein tärkein, minä sanon niin kuin telkassa, että onko kuulo päällä? Onko? Amen. No niin. Usko on liittymistä Kristukseen, siis persoonaan, ei oppiin, ei johonkin seurakuntaan. Ne on hyvät olemassa, mutta usko on tarraamista, liittymistä, uskomista Kristukseen. Minä uskon Isän poikaan, Pyhän Henkeen,
Siis ylöspäin se on niitä, minä uskon Kristukseen. Jos mä nyt satun kuulumaan vaikka evoluutteihin, no siitä vaan. Mutta se, mihin minä kuulun, on kristuslaiset, eli mä kuulun taivaan porukkaan. Ja minulle on luvattu varjelus, siunaus, mukanaolo, eläminen minun kuvioissa, auttaminen asioissa, niin on. Ja nyt kun mä oon näin kauan ollut uskossa, 76 vuotta siinä kun sanoin, niin moni asia on mulle vasta nyt kirkastunut. Ja ajatelkaa, mä oon siis iltajunassa jo menossa, niin viho ja viime mä älyän jotakin. Aivan helikolla, että kato, olisi kohta niin junasta viskattu ja olisi jäänyt joku asia ihan. Siis usko on liittymistä persoonaan, Kristukseen. Muistatte, kun Jeesus kulki siellä järven rannalla ja kutsui opetuslapsia, niin hän sanoi, seuratkaa minua, niin minä teen teistä. Eikä niin, että hellurit rupesivat muokkaamaan noista oikein sopivia. Joo. Kyllä mun täytyy vähän katsoa tuota korua. Selvästi on joku kohta viksolla. Joo. Ehkä pitää vähän muitakin tarkistaa. Ai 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 ai. Juu. Joo, uhotakaa korviksesta. Se on liittymistä persoonaan, ei oppiin. Ja se usko Kristukseen on se, että pitää se oppi Kristus pitää minun sydämeni puhtuna. Minulla on koko eläminen kiinni hänessä. Usko muuttaa ihmisen elämän juuria myöten, uskallatteko sanoa? Aamen. Siitä me tiedämme, että joku on todella tullut uskoon, koska se itse sanoi, että koko elämä on muuttunut. Ei tunne elämä yksistään, mutta kyllä tunteetkin pitää olla. Jumala on tunteva Jumala, Jeesus oli tunteva Jeesus, Pyhä Henki on tunteva Pyhä Henki. Eikä sinun tarvitse olla joku pylväspyhimys, joka 5000 pönttää naamavet pitkänä ja vihasena. Ja sitten olet pyhä. Jumala on luonut meidät kauan sitten, mutta hän luo koko ajan uusia asioita. Me emme tule sitä ajatelleeksi. Jos jotain kiinnostaa, luen Jesaja 48, mutta minä nyt hyppään sen yli. Hän luo tänäkin päivänä, tulee uusia uskovia, hän luo uusia lääkkeitä, hän luo uusia erilaisia avustusjuttuja. Hän on yhä luoja, eikä niin, että hän joskus tuli minun elämääni, vaan hän luo uutta. Vielä sen verran menen tähän itseen, nyt kun minä olin siellä tutkittavana ja minusta otettiin sellainen tietokonetomografia näiden verisuonten takia. Niin lääkärit on sitä mieltä, että mä oon kävelevä ihme. No tietäähän sen. Ei sillä joka tyttö olekaan. Minä nyt satun olemaan. Öljyä Kristus uskoasi ahkerasti. Öljyä sitä. Ei ainoastaan usko ole kilpemme. Vaan Raamattu sanoo, psalmi 18, 36. Sinä, siis Jumalamme, asetut kilpeksi eteeni. Eikö kopsauta vähän tuolta sisikunnasta? Jumala, suuri Jumala, joka loi minut, niin kuin loi Jeremiankin, ennen kuin hän oli maailmassa, niin Jumala oli jo hänet valinnut, niin kuin kuulimme. Sinulla on sama tarina. Ja minun. Ei niin, että Jumala katteli, että oho, tuohon jäi muutama tuommoinen letkunpätkä niin kuin suolistoksi.
tuota, niin väsätään tuohon päähän, eihän siitä ole kuriesaa. Mutta antaa mennä sinne maailman rämpimään. Vaan sinut luotiin suunnitelman mukaan. Ole kona Ferenio Sela! Sinut luotiin suunnitelman mukaan. Eikä niin, että jos sä osaat laulaa, niin sä laulat ihan kaiken. Hyvä, että laulat, mutta voi tulla saarnahommia. En minä tiennyt, että minä olen julistaja. Jumala väkisin väänsi minut sinne TV:hen ja vähän sinne sun tänne. Minä ajattelin, että minä vaan laulan. Niin kuin Kälviä väki muistaakin ja täälläkin muistaa. Mutta Jumalalla on meille monta tehtävää suunnitteilla. Se, kun Kristuksen kasvu on sinussa ja minussa, niin sinut siirretään uuden pellon päähän ja sanotaan, ala rakas mennä. Minä olen sun kanssasi joka päivä. Koro! Aamen. Niin hän sanoi, sinä olet kilpeni, uskollisuutesi on minun kilpeni. Kuka näin sanoi? Kuningas David. Ja hänestä sanottiin, että David olisi yhä paimenpoika, jos ei olisi taistellut Goljatin kanssa. Meidän tiellemme tulee Goljattia. Meidän tiellemme tulee monttuja ja kiviä. Meidän tiellemme tulee rankkasateita ja on pitkä kuiva aro. Ei mitään, ei tunnu missään, ei miltään. Ja koko ajan Jumala kulkee mukanamme ja kasvattaa, kunnes yhtäkkiä sun eteesi avataan ovi, niin kuin Auli tuossa sanoi. Ja sinä sanot, että kyllä Herra. Kyllä Herra. Olen ymmärtänyt, että monella on uskonkilpi ruosteinen ja pölyinen ja kuhmuilla. Uskoa on ollut, intoa, palavuutta, mutta elämänkuviot ja kiireet ja ehkä mukavuudet ovat alkaneet viedä elämää poispäin taivaallisista asioista. Ja me esimerkiksi Turussa näemme sen hirveän monessa seurakunnassa. Määrätty ikäluokka on häipynyt. Onko teillä? No, toivottavasti ei ole. Niin, teiltä on vielä silleen vähän, mutta no, täällä on suurimmista seurakunnista, eikä ole tämmöistä liikehdintää. Mutta kyllä Jumala tuota, niin panee routaa sen verran, että porsus kotiin juoksee. Jumala herättelee väkeään. Ja pyhä henki on öljy, jota on luvattu vuodattaa kaiken lihan päälle viimeisinä päivinä. Aamen. Ja yhä on taivaassa se säppö. Anopa. Jos sinä kaipaat pyhän hengen kastetta, niin ano sitä. Meillä oli ennen vanhaan hellureissa semmoinen tapa, tai en mä tiedä, oliko se tapa vai mikä se oli. Joku tuli uskoon kastettiin ja sitten se täytyy pyhällä hengellä piste. Ja marssii munkin kuoroon, vaikka ei osannut laulaankaan, mutta piti olla jossakin ja rämmytti kitaraa, johon otti kaksi akordia ja kaikki muut niin hikoilivat tuskakin. Nyt kun ihminen, jos se vahingossa tulee usko, hyi että Mirja, pankaa mun tulosta. Jos se tulee vahingossa uskoon, niin me odotamme häneltä, nuorelta ihmiseltä, että hänen pitää tulla minun kanssa tänne 30 vuoden päähän, kun täällä Herra ilmestyy ja me puhumme kaanaan kieltä ja se kattelee monttu auki, toi on ihan kahjo. Jumala on tässä. Hän on tässä vuodessa. Onko minä? Minä elän nyt, siis mä omituista elämää elänyt. Nyt minun poikani, meidän nuori, niin kuin Ari sanoi, että äiti puhuu nuorista, hän täyttää kohta 62 vuotta. Niin sillä tavalla, että meidän talon ihmiset
lähestyy minua. Minä en lähesty heitä, vaan ne lähestyy minua. En mä työnnä heille minkään näköistä, että helvetin liekit, kato tuolla loiskoi ja sinä joudut sinne. Vaan siellä on sitä, mitä me täällä näemme. Rakkautta, lempeyttä, halua auttaa. Niin, että minäkin olen ihan hämilläni siitä, että kun minulla on niin paljon niitä apulaisia. Meidän Jumalamme on tässä ja nyt. Ja tajuaa sinun elämästä kaikki pienet, ne ihan pienetkin erilaiset vireet. Hän on pannut ne sinun, ne tunnetilat. Ole sinä se, minkälaiset Jumala sinut on. Aamen. Uskalla. Ihan tavalliseen puheeseen voit sinotella, että niin kuin minäkin sanoin, että joo, mä sanoin Jumalalle niin ja niin. Joo, ja Herra vastasi sitten sillä tavalla. No ne katsoi, että no, siltä on yksi pyörä jo puolella, antaa luukkeenkin mennä. Kaikkihan me rakastetaan tämmöistä hupaalomummoa. Mutta ajatelkaapa tätä Pyhän Hengen kastetta, jota Jumala on valmis antamaan, jos sulla on tarpeeksi nälkä. Jos sulla on tarpeeksi nälkä! Se on voiman, energian, lämmön lähde. Se on kaivattu oman elämään, seurakunnan elämään. Se on voitelu aine kuiviin, natiseviin liitoksiin ja niveliin. Minä muistan niitä minun nuoruuteni kokouksia, Jumalan palveluksia. Muistatteko sitä mitään sieltä? Siellä oli nynnelma, eikö ollutkin? Joo, ylienkel ilmoittaa, aika loppuu maan, kansa juoksee tekemään parannusta. Nyt ei semmoista lauletakaan, en tiedä, jos on vaikka loukka. Mutta jokaisen tulisi tehdä parannus, kohdata Kristus elämäänsä. Ja tuota, minullakin nyt, kun minulla on muslimiperhettä ja sitten on moldovalaista perhettä ja sitten on tuota, roomalaiskatolinen poika ja tähän minulla on muita tämmöisiä viksuja kokkauksia siellä, niin minä sillä Herran armon avulla sitten ihana nähdä. Joo. Mutta se, että uskovissa on syntynyt ikävä Jumalan perään. Justiis puhuttiin tullessa tuossa, että se olikin televisiossa, että nyt rippikoululaiset, niin ne palaa kirkkoon, haluat kuulla enemmän Raamatusta. Enemmän Kristuksesta, ja se on jo Jumalan hengen työtä. Sitä siunatkaa me, vaikka sen oven päällä lukis hokkus pokkus. On ihminen, joka ei voi mennä, kun ei hellurit käy tämmöisissä kirkon hommissa. Ei kirkot tule tämmöisiin. No mun Raamattu sanoo, että Jumala on sillä tavalla järkännyt, että siellä taivassa on kuulemma semmoinen yksi perhe. Oletteko te kuullut siitä? Niin, siellä ei ota, tuolla on helluntalaisten pilttuu tuosta. Ja tuolla on sitten muita. Meidän tulee rakastaa ihmisiä, kuulupa ne nyt sitten mihin tahansa, jos ne toivoo, ne on Kristukselle antaneet elämässä ja toivoa on, niin yhdessä voimme mennä eteenpäin. Mä muistan semmoisen, vieläkö sitä vähän aikaa jaksolle? Radiossa oli aina sunnuntaisin Jumalan palvelus. Mä en tiedä, onko tämä enää. Joo, niin siellä puhui semmoinen vapaakirkon evankelista ja se sanoi näin. Lue niin kuin on kirjoitettu, usko niin kuin on kirjoitettu, toimi niin kuin on kirjoitettu. Saat, niin kuin on kirjoitettu. Ja kyse oli Jumalan sanasta. Sieltä lähti. Jumalan sanasta. Ja mä iloitsen siitä, että Auli käy nyt. Joo, hän oli jo kerran 2 viikkoa jossain Lapissa, niin Raamatukussilla. Siinähän sitä jo oppikin. Ja nyt käy, se on hirveän hieno toi yleis, mikä tämä on tämä tietsikka.
semmoinen. Joo, minä en mene lähellekään sitä. Mä rukoilen rutosti ennen kuin menen lasku maksamaan, koska mä oon vuorenvarma, että ne osaa sitä maksaa. Niin, Auli käy semmoisessa ja kauan uskossa ollut ihminen, mutta se on nyt jo muuttanut hänen sanastoa ja olemusta. Nyt jo. Ja meidän Pekka, joka on siis vauva, niin hän meni myös heti tähän opiskelemaan tätä Jumalan sanaa. Niin saat niin kuin on kirjoitettu, jos sinä olet uskovainen, niin sinä tulet saamaan niin kuin on kirjoitettu. Pyykätkää nyt. No, kiitos. Pyhä Henki alkaa voidella uskoamme, suhdettamme Isään. Ja Pyhä Henki kirkastaa Kristusta ja voitelee luottamustamme, kuuliaisuuttamme, kiitollisuuttamme. Ja joku on sanonut, että jos tunteet Jumalaa kohtaan ovat kuolleet, on palvontakin kuollut. Ja mehän emme, ne tiedä täällä. Mutta minun ikäluokkahan ei kestä mitään näitä ylistyslauluja ja palvontoja, kun ne vaan edestakaisin sahaa sitä yhtä nimeä ja sanaa. Pää. Mä sanon teille suoraan, että älkää menkö taivaaseen. Tulee pitkä aika. Siellä on yksi virsi. Ja siinä on yksi sana. 99 värssyä ja kertaus. Pyhä. Aamen. Ferusse niakoraanus epereedo. Eikö ole niin, että kun pääset astumaan taivaan kirkkauteen, pyhyyteen ja näet lunastajasi, niin sä olet valmis vaikka olomaan, jos se helpottaa ja sä saat kokea Kristuksen läsnäoloa. Eikö vaan? Älkää sitten putisko, kun täällä joku laulaa. Ne on hyviä lauluja. Kun meillä on, sanoisinko näin, että on kuollut tunteet esimerkiksi Jumalaa kohtaan, seurakuntaa kohtaan, niin me olemme luovuttaneet jo sisältä. Pinta on vielä. Pitää käydä kirkossa, että eivät ne luule, että me on menettänyt uskon. Minä olen luovuttanut sisältä. Ja siihen piruun koko ajan yrittänyt. Hän antaa meidän kuule olla silleen pikkusieviä uskovia. Ihana, tulkaa meille, keitetään kahvia ja puhellaan Herran asioita ja ylistellään. Ja sisältä ollaan ihan ontoja. Menkee jo pois, me ei jaksa enää. Silloin kun nojailimme pieluksiin mukavuuden majatalossa, niin ja se oli meistä sopivan mukavaa, niin pahollinen antaa meidän olla ihan rauhassa. Ja mä sanoisin teille taas kauan katsoneena ja tottuneena ja nähneenä, että jos sinua ei koskaan mikään vastusta, eikä sinulle tule minkäännäköisiä keljuja asioita, vaan koko ajan olet kukkakedolla. Mehiläisiä ja päivän kakkaroita, halleluja. Niin mä voin kertoa, että sä mietit väärään suuntaan. Ei ole hallelujaa, jos koko ajan painaa joku ja sinä olet rukoustaistelussa, mutta sinä turvaudut, otat Jeesuksen uskon kilven tähän, otat Jumalan, joka tulee kilveksi eteesi ja julistat, minun Kristukseni on voittaja. Amen. Ja hän elää, ja minäkin saan elää sen tähden, että hän elää. Ja siitä paholainen lähtee ja sitä pistelee. Ajattele, jos sinä sitten olet tämmöinen ollut tämmöinen, ja tunteella menee, ja nyt on niin hyvä, että nyt ainakin lauletaan yksi ylistys ollut, että mulla on niin mukava olo. Niin sitten jos Herra tarttuukin sinun, sinä alatkin öljytä tätäkin uskonkilpeä, niin
taholla, niin tulee katsomaan, että ai, siitä tulee nyt öljytty häirikkö. No niin, tulkaas pojat, yhdeltäsi jos osaisi. Minkä ympäri, nyt se on, meinaa tulla öljytyksi häiriköksi. Se hokee nyt jo semmosia, että kuningas on minun, Jumalani on kuningas, Kristus on elämäni keskus. Ja heti niin, Piru lähettää koko tämän dominoivan porukkansa. Ymmärrättehän, että olette suuren mielenkiinnon kohteita. Ymmärrättekö? No joku tietysti sanoo, että minä vai? Kuka ei ole ollut minusta milloinkaan kiinnostunut? Kyllä. Raamattu sanoo meille, että tämä öljyäminen vie meidät ennen pitkää taisteluun ja sitten tulee heti vastaus, ei väellä eikä voimalla, vaan minun hengelläni, sanoo Herra. Ei tarvitse pelätä. Olet monelta taholta tarkkailun kohteena, mutta sinä olet voittajan puolella. Sinulle on lupauksia, joka on annettu. Minä olen kanssasi joka päivä, sanoi Jumalamme, eikö niin? Ja hän on joka päivä läsnä. Minä en tiedä, on joitakin Raamatun kohtia vanhan liiton puolella, kun Jumalakin menettää hermonsa. Mutta kyllä mä ihmettelen hänen hermojaan, kun meitä kattelee. Silloin kun Mooses rupesi pokeltamaan, että kun eihän minä osaa puhua, kun mulla on niin hidas kieli, niin Jumalahan menisi hikeentyä. Hän sanoi, että tuolta tulee Aaron ja mä tiedän, että se osaa puhua. Mutta Jumala on läsnä, oli tilanne mikä tahansa. Me tarvitsemme mielestämme Pyhän Hengen liotusta, ei mitään semmoista äkkihumausta, vaan sillä tavalla, että me oikein saamme liota Pyhän Hengen öljyssä. Ja Jumala voi antaa meille uusia armutuksia, joita me olemme rukoilleet monissa rukouskokouksissa. Mä tiedän, että täälläkin on vaikka kuin paljon armutettuja. Profetoimaan, jotka näkee asioita, jotka tuntee asioita. Mutta se olisi kiva tietää, että kuka ne on, joko niin sinun pelotellut tai sinusta on tullut vaan niin arka muutenkin, että et uskalla sanoa sitten, mitä Jumala käskee sanoa. Nyt ihan pikkusen vielä, minä olen puhunut niin kauan teille, että te olette ihan tajuttomia. Silti pitää tulla huomenna kirkkoon. Kuka saa hallita minun elämääni? Minä kysyn tätä itseltäni ja minä sanon, että kysy sinäkin itseltäsi. Kuka saa hallita sinun elämäsi? Ja sinulle tulee tällainen vastaus. Tämän on kirjoittanut tämmöinen nimi kuin A. Russell. Kun joku palvelija, niin olkoon hän itsessään miten heikko tahansa, huomaa, miten heikko tahansa, sallii Jumalan toimia kauttaan. Silloin kaikki hänen tekemisensä ovat voimallisia. No kaikki Jumalan töitä. Jumala ottaa vaan sun käden. Tiedäthän sinä, että sinun käsi on Jeesuksen käsi täällä alhaalla, tiedäthän. Että sun jalat on Jeesuksen jalat täällä alhaalla, eikö niin? Ja sinä olet se, joka tuot nähtäväksi elävänä Jumalan. Sinä olet hänen kuvansa, eikö niin Raamattu sanoo? Ja sitten me uskomme Pirun valheita. Kun sä kosketat jotakin, niin Jumalan voima virtaa sun käsien kautta. Esimerkiksi minulla on nyt näitä muutamia tämmöisiä tapauksia, jotka sitten minua on suuresti hämmästyttänyt jälkeenpäin. Niin Jumala onkin parantanut sillä tavalla, kun on heputettu. No niin, heipa! Kiva oli niin kuin nähdä. Ja lähdetään eri suuntiin, niin sitten kohta mulle soitetaan, että joo, että siinä heputuksessa mä paranin. Amen. Eikö ole hirveä? Joo, niin minustakin. Tässä sodassa, mitä me käymme, ei ole tuntematonta sotilasta, koska Jumala tuntee omansa.
Ja sanon nyt vielä yhden aivan järisyttävän lauseen. En minä ole tätä itse keksinyt, vaan olen tämän lukenut. Herran kansa, siis me, eikö niin, on se mittapuu, jolla maan tilaa mitataan. Siis Jumalan kansa on mittapuu, jolla voi vetää, jos ei Jumalastaan välitä, saatanan tänne riehumaan ja me olemme häviöllä. Mutta niin jos kaikki ne, jotka uskaltavat sanoa, että olen Jeesuksen oma, niin kun me nousemme seisomaan, niin kaikki pikkupirutkin juoksee henkensä edestä, koska me olemme niin vaarallisia. Ja Suomen maata Jumala arvio. Orekonare fereteeno, ressio reporasio. Ei ole yhden tekevää, mitä minä luen, miten minä elän, mitä minä puhun. Koska minä olen mittapuu porukassa, jos me olemme Kristuksessa, niin Jeesus sanoi isälle näin, minä tiedän, että sinä minua kuulet. Mekin voimme näin sanoa, jos olet Kristuksessa ja sinun elämässäsi on tuskaa, ahdistusta, niin sinä voit seistä Jumalasi edessä. Piru on sinun jalkojesi alla. Ja sinä voit sanoa, minä tiedän, että sinä minua aina kuulet. Miksi? Koska sinä olet Kristuksessa. Ora seero terefaan mona. Tora tora koremalio epenetio. Ethän halua olla vain katsomossa, katsomassa, kuka kirii, kuka pääsee, kuka jää lehellä soittamaan. Oletko jo arvioinut, tuo pääsee taivaaseen niukin auki, mutta tuolla ei ole mitään mahiksia. Älä sitten hämmästy, jos se mahis onkin siellä ja sinä et. Meille on annettu, niin kuin Auli profetoi, siunauksen lahja. Meille on annettu armo käyttää Kristuksen nimen ja veren voimaa. Me voimme sanoa saatanalle, että sinä lähdet ulos. Amen. Jeesuksen nimessä ja veressä. Me voimme vaikuttaa siihen, mitä Suomessa tapahtuu. Suomessa tapahtuu pahaa, ja me sallimme sen. Mitä sitä nyt yksi ihminen voi? Eihän sitä voi mitään. No eihän meitä ole yksi. Meitä on ensinnäkin paljon, ja Jumalalla on kuulemma hervottomasti väkeä. Ootteko kuullut? Aamen. Ne on monta kertaa sanonut Herralle, aktivoi enkeleitäsi. Aktivoi niitä lasten turvaksi. Aktivoi sairaudihin ja vanhoihin koteihin hoitamaan. Aktivoi enkeleitäsi kaduille. Aktivoi koko enkelin joukkosi, koska maailmassa lapset jää jalkoihin. Niitä tapetaan kuin kärpäsiä. Ja meille on annettu tällainen valta. Me seisomme kuninkaan valtaistuimen edessä. Tien avasi Kristus verellänsä vihmot meidät. Ja meillä on suora yhteys kaikkein korkeimpaan. Genero Ferenio Eliale Paatos. Ressore Teemo. Sanalaskujen kirjasta sanotaan näin. Niin kuin ihminen ajattelee sydämessään, sellainen hän on. Jos pidät itsesi heinäsirkkana, olet sellainen. Mutta Jumalan arvio oli tämä. Jalkeille ruhtinaat. Tämä oli Jumalan arvio. Heinäsirkka.
Minä johdin kuoroa aikoinaan ja olin suurilla kuoropäivillä. Edessäni oli ehkä noin 100 laulajaa, se oli sekakuoropäivät. Ja minä toin sinne rukousaiheen. En sanonut muuta kuin, että kyseinen ihminen pyytää rukoilemaan puolestaan. Enkä muuta sanonut. Minun luokseni tulee yksi nainen ja sanoo, me rukoilemme miehen puolesta. No sanoin, että niin. Hänellä on syöpä. Mä sanoin, niin. Hän ei parane. Mä itken taivaan. Hän sanoi, minä näin suuret valkoiset portaat. Ja siellä jo hyvin ylhäällä oli mies, joka sotilaspuvussa nousi portaita ylös. Ja ylhäältä kuului ääni. Minun urhea sotaurhoni. Mies, joka ei ollut edes hyvä passo. Joka ei ollut mikään suuri Jumalan ihme. Mutta Jumala näki, hän on urhea sotaurho. Älä anna pirun sinua morkata, että se et ole mikään, vaan nouse jalkeille ruhtinas ja ruhtinatar. Anna öljytä kilpesi taistelukuntoon ja lähde sitä myöten, kun Jumala sinua lähettää. Hän sanoi meille uskoville omilleen, minä olen teidän kanssanne joka päivä. Usko se. Anna Pyhän Hengen öljytä uskosi suhteessa Jumalaan. Asemaan hänessä ja meissä oleva ruhtinas ja ruhtinatar on valmis taisteluun. Orse keno feleti opo maatua, regeni oteni ja ponelosse kera. Ota sanataa tuonen kevaare kopaatu. Teria repeni ote korasse sera. Tia tere pene keno ole ole resiore. Tera tahmanum. Saanko minä vallata oman kansani? Anna minulle siihen mahdollisuus. Rakkaat, minä pyydän, nouskaa, nouskaa, nyt on aika nousta. Aikaa on vähän, ymmärrättekö, aikaa on vähän. Näin aikoina minä täytän oma kansani voimallani korkeudesta, että he lähtisivät siinä voimassa valtaamaan alaa, valtaamaan sieluja minulle, valtaamaan jopa valtakuntia rukouksella minun voimallani kohdassa keresiä. Minun voimallani, ymmärrättekö rakkaani, minun voimallani. Nouskaa, nouskaa ja öljytkää kilpenne, andolarum refare. Minä täytän voimallani, minä täytän oman kansani voimallani. Niin, että te voitte vallata maata, maata, mikä on vielä valtaamatta. Maata on vielä valtaamatta. Ymmärrättekö valtaamatta? Päästäkää käsistänne ne, mikä vielä pidättää lähtemästä liikkeelle. Avatkaa kätenne, avatkaa kätenne. On ne fasni korrattu refaare, niin että minä voin uskoa teidän käsinne. Kosni kohora se keere sende, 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 sende. Osni korrattu refaare,
Revetore Chiore, arvioikaa tätä aikaa, arvioikaa! Minun hengessäni te voitte arvioida, mikä on aika nytte. Näettehän kellon, näettehän viimeisen ajan, jolloinka on vielä elon korjuu. Antokaade se kerehtuude faani. Isnakoras kere sente koosioone, kuore siia, reveria, revetuaane, kuore siia. Ore faani kaas missione, asnikoras se kesiore. Ando laarunne vaikare siia.